Lähdetään. Nyt on rekord päällä. Tervetuloa. Ja tässä on, mistä sä muutat, mistä kaupungista sä muutat ja mihin sä muutat. Ja kysymys vielä, milloin sä muutat. Niin nyt muistele, mikä on sun viimeinen muutto, milloin viimeksi muutit, ja ehkä sä voit vähän kertoa nyt tällä hetkellä, nyt tänä viikonloppuna mä muutan Lahdesta Turkuun, eli päinvastoin 21 vuotta sitten mä muutin Turusta Lahteen, mutta nyt tänä viikonloppuna mä muutan Lahdesta ja Turkuun. Ja vuonna 2023. Nyt kysymys sulle. Mikä on sun muuttotilanne? Haluatko Lian kertoa sun viimeisestä muutosta? Milloin sä muutit tai oletko juuri nyt, aiotko juuri nyt muuttaa johonkin? Joo, kyllä. Minä muutan Turkuun 4 vuotta sitten. 4 vuotta sitten. 4 vuotta sitten. Joo. Voitko suositella minulle Turkua? Joo. Minä olen uusi turkulainen. Okei, hyvä. Onko hyvä kaupunki? Joo, kaunis kaupunki. Kaunis kaupunki, ja, joo. Ja rauhallinen. Ei okay. Oli ruuhka. Joo, no se on hyvä juttu. Sä muutit Turkuun, eli mihin sä muutit Turkuun? Mistä sä muutit Turkuun? Minä muutun Helsingistä Turkuun. Okei. Okay. Onko sinun mielestä Turku parempi kaupunki kuin Helsinki sinulle? Helsinki parempi kuin Turku, aha, mutta mulla on toissa Turussa. Sitten minä muutin Turkuun. Okei. Okay. Mutta Helsinki on isompi kaupunki Niin. ja kaunis. Turku on rauhallinen kaupunki. Joo, se on rauhallisempi. Siinä varmaan voi sanoa, että molemmissa kaupungeissa on omat hyvät puolensa. Ja Turku on hyvä, koska siellä on sun työpaikka. Joo, mutta muuten Helsinki on parempi kaupunki sinulle. Joo. Joo, okei. Okay. Hyvä, kiitos Lian. Entäs Loun? Minä ei vain muutin uuteen kotiin. Isosta, pieniin isosta tai isoon. Okei, mä muutin uuteen kotiin. Tiin. Eli oliko vanha koti iso? Ei, pieni. Okei, eli pieni on vanha koti ja iso on uusi koti. Joo. Okei, eli mä muutin uuteen kotiin pienestä isosta. Joo, pienestä kodista tai kodista asunnosta. Isoon, mihin? Joo, mihin? Mihin? Isoon. Isoon, kodiin. Joo, kotiin. Tai jos on asunnossa. Mihin? Asuun. Tuon. Asuun. Eli mihin mä muutin, mistä pienestä kodista
mistä ja sitten asuntoon tai kotiin mihin. Asuntoon. Niin siinä tulee tuplavokaali ja joo, sitten toi ään tulee sinne mihin. Mihin. Eli mistä on se from ja sitten mihin to, jos puhut englantia. Joo. Joo, pienestä kodista isoon kotiin. Joo. Oletko tyytyväinen nyt? Joo, kyllä. Joo. Tosi tyytyväinen. Hyvä. Joo. Nyt on enemmän, puhutaan, on enemmän tilaa. Kun on iso asunto, on enemmän tilaa. On joo, paljon tilaa. Ja valoissa. Aha. Koska se on korkeampi kuin vanha koti, on ensimmäinen kerros. Ja aha, ei joo, tuli joo, valuissa paljon, koska lähellä joo, paljon kerrostaloja. Joo, okei. Joo. On valoissa. Joo, on valoissa. Hyvä, hienoa, kiitos. Kiitos. Haluatko Gwendoline kertoa sun viimeisestä muutosta? Joo, mä muutin viime kesänä uuteen asuntoon. Aha. Joo, se on samassa alueella. Aha, mutta se joo, on isompi asunnossa. Sama juttu kuin joo, kuin tuossa äsken. Joo, ja se on lähempänä mun lasten päiväkodista. Joo. Joo. Lähempänä mun lasten päiväkotia. Eli lähempänä mitä? Se on lähempänä lasten päiväkotia. Okei. Okay. Joo, okei. Okay. Okay. Ja sä muutit samassa kaupungissa. Joo. Kyllä. Selvä, kiitoksia. Ruth, haluatko sä kertoa sun muutosta? En ole muuttunut. Joo, kiitos paljon. Mä olen sama kerrostalossa. Joo, en ole muuttunut vielä. Mutta oletko elämässä muuttanut aikaisemmin? Milloin sä muutit Suomeen? No, se on 2 vuotta sitten. Aha, 2 vuotta sitten. Mistä sä muutit Suomeen? Keniasta Suomeen. Joo, Keniasta Suomeen, kyllä. Mm. 2 vuotta sitten mä muutin Keniasta Suomeen. Joo, kyllä. Okay. Kyllä. Eli mistä Keniasta mihin Suomeen? Joo. Okei, okay, hyvä. Kiitos. Entä Katja, haluatko kertoa sun viimeisestä muutosta? Moi, anteeksi, moi. Olen myöhässä. Ei haittaa, ei haittaa. No, kiitos, kiitos. Joo, mä muutin. Olen ollut Suomessa 6 vuotta. Joo. Mutta minä olen muutanut ainakin 5 kertaa Suomessa. Oho. 2 kertaa, no 3 kertaa Jyväskylässä ja 2 kertaa Helsingissä. Joo, mikä oli viimeinen muutto? Mistä sä muutit mihin? No se oli sama alueella. Aha. No mä muutin toista talosta. Talon. Toisesta talosta. Toi on hyvä sana, Kadia. Toisesta talosta nykyiseen taloon.
Joo. Oliko, talo. Oliko monta kilometriä? Ei, se on vähän 2 minuuttia. Okay. 2 minuuttia kävely. Joo. Sä voit sanoa, että 2 minuutin matkan päästä. Mä muutin tähän asuntoon 2 minuutin matkan päästä. Toi on hauska sana toi päästä, eli se on vaikka kilometrin päästä. Mä muutin kilometrin päästä tähän mun nykyiseen asuntoon. Joo, kiitos. Joo. Hyvä, kiitos. No katsotaas, mitä meillä on sitten. Täällä on nyt vähän kysymyksiä. Ja täällä on myös vastauksia, mitä sä teet. Yksi kysymys on, vuokraatko sä asunnon, kun on uusi asunto? Vuokraatko sä asunnon? Myytkö sä asunnon? Ostatko sä asunnon? Jos sä ostat asunnon, mä voin kysyä, että maksatko sä asunnon? Tai ehkä otatko sä lainaa? Jos sulla on paljon rahaa, sä ostat ja maksat normaalisti. Me otetaan laina, jos me ostetaan asunto. Tai jos et ole tyytyväinen asuntoon nyt, niin voi olla, sä etsit asuntoa. Etsitkö sä uutta asuntoa? Tai jos nyt ei ole rahaa, ei voi ostaa tai vaihtaa asuntoa, voi olla, sä säästät rahaa asuntoa varten. Miksi asuntoa varten? Ja sitten kun sä etsit uutta asuntoa, esimerkiksi vuokra-asuntoa, niin sä menet asuntotoimistoon. No, mä kysyn ensin vaikka Liaan sinulta. Joo. Vuokraatko sä asunnon vai ostatko sä asunnon? Jos haluat vaihtaa asunnon, niin onko vuokra-asunto sinulle hyvä vai haluatko sä ostaa uuden asunnon? Mulla on, minä vuokran asuntoni. Ja minä maksan vuokra joka kuukautta. Se on parempi kuin ostaa asunto. Koska minä voin muuta. Helposti. Helposti, joo. Ja se on ja ostaa asunto on kallis. On kallista. Se paljon. On tosi kallista. Kallista ja minä en voi maksaa ostaa. Joo. Mä ajattelen ihan samalla tavalla kuin sinä. Nyt mä myös vuokraan asunnon, koska en tiedä kuinka kauan asun. Joo. Tässä paikassa on helpompi muuttaa ja oma asunto on tosi, tosi kallis. Nyt on hyvä. Ja hyvä. Minä en maksa remontia, jos minä on vuokra. Kyllä, joo. Jos tulee joku probleema siellä asunnossa, niin sitten se on, mä kirjoitan tähän vuokranantajan vastuulla. Responsibility. Se on vuokranantaja on vastuussa asunnosta. Joo, hyvä. Kiitos. No, loan. Haluatko sä ostaa asunnon? Joskus myöhemmin, jos meni toihin, ajattelin, että voi olla
ostan joo. asunto. Voin ehkä, voi olla. Joo, voi olla, joo. Mm. Voi ehkä, tai voi olla. Joo, joo. No, jos sä ajattelet, että myöhemmin ehkä sä ostat asunnon, niin säästätkö sä asuntoa varten? Ei vielä, koska minulla ei ole töitä. Joo. Joo. Silloin, jos on koska töistä, tuli niin ehkä niin. isompi summa, haluan joo. palka joo. isompi. Joo. Joo. Voi sanoa, että haluan isomman palkan. Isomman palkan, joo. Että voin säästää. Joo, ja mä luulen, että lapsiperheillä aika joo. usein ei ole mahdollisuutta säästää joo. paljon. Mutta se on tietysti hyvä, jos aina vähän laittaa. No, nyt sä olet vähän aikaa sitten muuttanut isompaan asuntoon, niin entä nyt, etsitkö sä nyt uutta asuntoa? Ei. Mm-hmm. Minä ei etsin uutta asuntoa, koska olen tutuvainen, mikä minun joo. asunto. Niin, nyt on hyvä. Ei joo, tarvi etsiä. Ei tarvi etsiä enää. Joo, kyllä. Joo. Jos sulla on vuokra-asunto, niin onko sun vuokrasopimuksessa, onko siinä takuuvuokra? Ensimmäinen lasku, joo, antaa taku. Joo, oliko se 2 kertaa vuokran hinta vai 1 kerta vai 3 kertaa? Ei, 1 kerta. Okei, joo. joo. Eli 1 ekstra vuokra. Joo. Joo. Laitetaan tuonne vielä K-väliin. Joo. Normaalisti, jos vuokraat privaatti-ihmiseltä tai asuntotoimistosta, niin siinä on takuuvuokra 1 tai 2 vuokraa. Ja toi on ihan hyvä, jos on 1, niin ei tarvitse ihan hirveän mm. paljon säästää. Mm. Joo. Mistä löysit asunnon? Netistä. Okei, okei. Joo. Eli nettisivuilta tai netissä? Joo. Mitä voi sanoa? Sä voit sanoa netistä tai sitten joo. nettisivuilta. Molemmat on hyvä. Joo. Ja sitten jos on esimerkiksi vaikka nettisivun nimi, Oikotie, esimerkiksi Oikotieltä. Kato. Toi on nimi. Yhden. Niin. Joo, yhden nimi on esimerkiksi Sato. Tai... Joo, Sadolta. Joo. Sadolta. Kyllä, voi olla netistä nettisivuilta tai Oikotieltä Sadolta, jos haluat sanoa joo. tarkemmin. Joo. Joo. Menitkö sä, kun vuokrasit asunnon, menitkö asunto toimistoon? Ei meni. Menen selitän asiat puhelimessa. Okay, puhelimella jo. Kaikki. Sä vuokrasit asunnon puhelimen jo. Kautta. Joo, joo kautta, joo. Hmm. Okei. Okay. Mutta mun kaveri auttaa. Joo. No, nyt... kuka haluaisi mun kanssa vuokrata asunnon puhelimessa? Nyt mä olen asuntotoimiston virkailija ja mä kysyn sulta vähän kysymyksiä. Nämä voi olla, että nämä kysymykset ovat siinä formissa, siinä dokumentissa, kun sä vuokraat asuntoa. Mutta nyt kun me ollaan internetissä ja tämä video menee YouTubeen, niin älä sano oikeata. Voit no. sanoa, henkilötunnus voi olla 123456 tai jotakin. Ja Kadia nosti käden ylös, eli Kadia voi puhua mun kanssa tämän pienen dialogin. Mutta tosiaan älä sano oikeita
sanoi joku feikki osoite. Feikki. Feikki jutut kaikki. Rooli. Okei, okay, joo. No, mä olen nyt täällä asuntotoimistossa, tämän asuntotoimisto Gimara, Maria Ahola. Miten voi auttaa? Moi. Hei, me tarvimme uusi asunto Helsingissä ja minä haluaisin etsiä asuntoa lähellä tällä alueella. Ahaa. Missä sun nykyinen asunto on? Se on Jyväskylässä. Joo, onko se keskustassa vai onko se? Ei, keskustassa, mutta se on lähellä jo. Joo, okei, okei, joo. Ja mä sainkin jo sinun nimen tänne, mutta nyt kun mä, haluatko, että minä täytän nyt sinun asuntohakemuksen samalla, niin mä voisin katsoa, löytyykö täältä. Joo, se on kiva, mutta minä haluaisin kertoa minun mieheni myös, jos sinä suosittelet, minkälainen asunto sulla on tai joo, teillä on Helsingissä, se on parempi. Joo, joo. No meillä on täällä on ehkä 40 asuntoa Helsingissä. Minkä kokoisen asunnon teidän perhe haluaa? Onko tarvimme isompen asunnon, koska meillä on kaksi lasta, yksi poika ja yksi tyttö, ja joo, tarvimme kaksi huonetta lapsille ja yksi joo huonetta makuhuoneen meidän omalle. Okay, eli sen takia ehkä 4 huonetta on sopii. Aha, okei, okay, joo, eli kolmio voi olla liian pieni. 4 joo huonetta ja keittiö. Okei. No mä katson. No täällä on nyt Matinkylässä on ainakin 1 4 huonetta ja keittiö meillä vapautuu ihan just. Mä voisin lähettää sinulle esitteen, mutta onko mahdollista saada sinun sähköpostiosoite? Se on mahdollista. Joo, sanoisitko, mikä sun sähköpostiosoite on? kadi11@gmail. Joo, mä laitan näin. Ja sitten com@gmail.com. Okei, okay, joo. Ja sun perhe, niin oletteko te työssä? Mikä sun ammatti on? Olen äitiyslomalla, mutta olen työssä äitiysloman jälkeen. Olen opettaja koulussa. Joo, joo, okei. Okay. Joo, ja onko sun mies töissä myös? Joo. Joo. Mikä hänen ammatti on? Hän on tutkija. Joo, okei. Okay. Ja kyllä, mulla on yksi kysymys asuntosta. Onko sauna sisällä myös? Tässä asunnossa 4 huonetta ja keittiö, niin siellä ei ole saunaa, mutta taloyhtiössä on sauna. Mä voin tutkia, kun mulla on nyt sun sähköposti, niin mä voin lähettää sinulle muita esitteitä, ja sä voit rekisteröityä meidän systeemiin, mutta tämä asunto on sellainen, että se vapautuu ihan just, ja mä luulen, että se menee aika nopeasti. Joo. Onko sauna teille tärkeä? Joo, se on tärkeä, ja hissa myös. Okei, okay, eli te tarvitsette. Hissi myös. Joo, hissi ja sitten sauna. Joo. Joo. Joo, kyllä. Ja nyt, jos haluatte tulla katsomaan, teillä on vähän matkaa Jyväskylästä,
niin mä suosittelen, että kannattaa tulla aika nopeasti katsomaan, koska tämä on hyvällä paikalla, mutta siellä ei ole sauna. Eli hissi on, talossa on sauna, mutta asunnossa ei ole sauna. Niin, niin. Okei. Okay. Joo. Okei. Okay. Onko kuva siellä on. Linkissä? Okay. Joo, sitten mä tarkistan ensin, sitten mä otan yhteyttä sinulle. Joo. Onko sun puhelinnumero tämä, mistä sä nyt soitat? Joo, se on minun oma. Joo. Joo, okei. Joo. Minä en tässä vaiheessa en tarvitse sinun nykyistä osoitetta, mutta sitten jos rekisteröidyt meidän systeemiin, niin sitten me ja sitten voit kirjoittaa. Ja en tarvitse myös sinun tunnuksia, mutta sähköpostiosoite minulla on, niin minä lähetän sinulle informaatiot. Joo, selvä. Kiitos, kiitos. Kyllä, kiitos, kiitos paljon. Ja ehkä palataan asiaan. Kiitos, joo, samoin. Moikka. Moikka, kiitoksia. Joo, ja tämä oikeastaan, nämä informaatiot on sitten, kun sä olet jo vuokrannut asunnon tai sitten olet rekisteröidyt sinne taloyhtiön, missä sä olet, niin sitten sun täytyy täyttää nämä informaatiot välttämättä. No, jotkut vuokraustoimistot, ne haluavat teidän kaikki tiedot jo ihan heti siinä alkuvaiheessa, mutta ei ihan kaikki. Kadja, kiitos puhelusta. Ja nyt ehkä täällä on muutamia semmoisia tavallisia kysymyksiä. Ja otetaan vaikka, olisiko Ruut seuraava puhuja. Nyt ehkä, onko sulla mahdollista puhua? Niin, kuulla. Joo. Nyt ajattele, että sä etsit nyt asuntoa, et ole tyytyväinen sun nykyiseen asuntoon, niin ajattele, mihin sä haluaisit, mikä olisi sun ideaali paikka, mihin sä haluat muuttaa. Niin kysyn sulta, mistä kaupungista tai mistä kaupungin osasta sä haet asuntoa? Okei. Okay. Mitä ajattelet? Kaupungissa. Joo, mistä kaupungista? Vantaa. Vantaalta, okei. Mä haen asuntoa Vantaalta. Tunnetko Vantaata? Onko siellä joku erityinen paikka, mihin sä haluaisit muuttaa? En tunne hyvin, mutta toivon, että se on hyvä paikka, voi muuttaa. Joo, siellä voi olla joku sellainen pienempi paikka, jos joku tietää Vantaalta jonkun erityisen hyvän paikan, sen nimen, niin voi sanoa. Jos haet asuntoa Vantaalta, niin onko sinun ideaali asunto vuokra-asunto vai onko se ehkä opiskelija-asunto tai joku muu? Vuokra-asunto. Joo. Eli vuokra-asunto sopii. Mä haen vuokra-asunto, se sopii. Joo, mä haen vuokra-asuntoa. Haetko asuntoa uudesta vai vanhasta talosta? Uudesta. Joo. Mä etsin uudesta. Taloa tai uutta asuntoa? Uusi talo. No, haluatko, että sinun uusi asunto on kerrostalossa, rivitalossa, maritalossa tai joku muu? Haluaisin kerrostalo. Joo, kerrostalo on hyvä. Okei, hyvä. Kiitos. Kiitos, Ruut. Ja sitten ehkä, haluatko Gwendoline jatkaa? Onko sulla?
mahdollisuus. Joo, mulla on. Voi kokeilla. Kokeillaan, joo. Sä olet myös hakemassa sun ideaaliasuntoa, niin onko sun ideaaliasunto yksiö, kaksiö, kolmiö, neljä huonetta ja keittiö vai joku muu? Joo, neljä huonetta keittiö sopii meillä. Joo. Ja mikä on sun mielestä hyvä koko? Kuinka monta neliömetriä asunnon täytyisi olla minimi sun perheelle? Minimi voi olla joku 75. 75 neliöä. Joo. Joo. Se on aika iso, mutta jos kuinka iso perhe sulla on? Kuinka monta ihmistä perheessä on? 6. Joo, sitten tämä ei ole iso. Joo, se tarkoitan, eli minimi, mutta se pitää olla niin kuin isompi. Joo, voi olla isompi vielä. Joo. Kyllä, jos on 6 ihmistä, niin 75 neliömetriä ei ole iso. Ei riitä. Joo, joo. Entä mikä on maksimivuokra, että asunto on sopiva sulle? Paljonko saa vuokra olla? Saa 1200 voi olla. Tai 1200. Joo. 1250 niinkö? Joo. Joo. Eli se on maksimivuokra. Joo, maksimivuokra. Joo. Onko tämä millä alueella? Onko tämä Helsingissä tai Espoossa tai Vantaalla? Espoossa. Joo. Mä luulen, että tämä on aika sama myös esimerkiksi täällä. Mä olen nyt Lahdessa, niin Lahdessa 4 huonetta ja keittiö on ehkä aika sama, mutta Helsingissä on vielä kalliimpi. Eli siellä on kalliimmat vuokrat. Joo. No, joo, mä just sanon, mutta todennäköisesti ei voi olla niin pieni, se pitää olla isompi. Niin voi olla, joo, se on ihan totta. Joo. Onko, jos sä muutat uuteen asuntoon, niin onko mahdollista, että siinä on vuokraennakko esimerkiksi 2 kuukautta, 1 kuukausi tai 2 kuukautta? Joo, ainakin 1 kuukautta. Niin, ainakin 1 kuukautta on aika normaali. Ja vuokraennakon sitten, kun muutat pois, saat takaisin. Jos ei ole saat jotakin spesiaalia. Niin. Onko normaalisti sun asunnossa sisällä sähkömaksu ja vesimaksu? Kyllä. Okay. Normaalisti on. Okay, joo. Varsinkin sähkömaksu. Osa asunto voi olla, ei voi olla se vesimaksu, mutta niin. Pakko olla sähkömaksu. Joo. Mulla on sellainen kokemus, että sähkösopimus täytyy tehdä erikseen usein, mutta joskus se sisältyy vuokraan. Mutta aika usein täytyy olla sähkösopimus erikseen, voi olla vesimaksu erikseen ja sitten sähkösopimus erikseen. Joo. Mitäs? Mun kokemus mukaan se vesimaksu tulee vuokra kanssa, mutta sähkömaksu pitää olla erikseen. Joo, ihan sama. Joo, ihan sama kokemus mulla, joo. Onko muuta kriteerejä, mitä jos etsit uutta asuntoa, mitä vielä sinä haluat kysyä? Mä tykkään sellainen asunto, joka ei ole avakeittiö. Aha. Ja mä tykkään lasitettu parveke. Joo. Joo, myöskin. Mikä se sana?
Se ei tule, mutta joo, hiisi on tosi tärkeä. Jos on, jos ei ole rivitalo, hiisi on tosi tärkeä. Ja mä en tykkää sauna, jos on asunnossa. Se voi olla puhutteista, mitä se sana on? Odotan, mietin. Eli sauna ei pitää olla sisälle. Joo, ei tarvi olla sauna. Se voi olla uuteinen sauna, joo. Joo, yhteissauna tai usein puhutaan taloyhtiön sauna. Taloyhtiön on se uhtiön, joo. Joo. Entäs sauna. Pesutupa? Haluatko, että on pesutupa? Joo, se on tärkeä. Joo, ja sitten siellä voi olla vielä kuivaushuone. Kuivaushuone, joo. Entäs parkkipaikka? Parkkipaikka voi olla, pitää olla. Joo. Joo, se on ainakin isossa kaupungissa se on aika ikävä, jos ei ole mahdollista löytää parkkipaikkaa. Niin, parkkipaikka, joo. Joo. Okei, hyvä. Kiitoksia. Kiitos. Ja nyt en, oliko Loun niin, että sinä et puhu vielä? Joo. No niin, Loun, sun vuoro. Nyt vähän sama, mitä tuossa oli aikaisemmin. Kadia vähän vuokrasi, niin tässä on vähän fraaseja. Joo. Nyt voisimme käydä pienen dialogin. Sä haluat vuokrata asunnon. Sä kysyt minulta vähän kysymyksiä. Esimerkiksi tässä nämä ovat vain esimerkkejä. Sinä voit kysyä lisää muuta, mutta sinä kysyt jotakin asuntoa ja sinä haluat tulla katsomaan asuntoa ja sinä haluat tietää, milloin voi muuttaa. Niin, joo. Miten voin auttaa sinua? Mä tarvitsin asunto, koska mä hain ammatti. Helsingissä. Mä haluan ammattiin vai? Joo. Mä hain ammattiin ja haluan muutin uudin kotiin Helsinkiin, koska pitkä matka, koska minä asun eri kaupunki tai toinen kaupunki. Joo. Joo. Onko mahdollista luoda tai mikä se tarkoittaa? Mä tarvin asunto. Mikä? Joo. Joo. Onko teillä asuntoja? Meillä on, mutta tämä takia... Sä voit kysyä minulta, että onko teillä vapaita asuntoja? Ai joo, onko teillä asuntoja tai vapaita asuntoja? Joo, ja sä voit sanoa, että mä sain työpaikan. Mä sain työpaikan, koska... Eks niin? Koska mä sain työpaikan, joo, tai mennään, joo. Mä tarvitsen asunnon, koska asun nyt kaukana. Joo. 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 Koska mä tarvin asunto, koska minun asunto on kaukana, missä on työpaikka nyt niin. Tällä hetkellä. Tai. Joo, on kaukana. Mä tarvin asunnon, koska mun nykyinen työ tai asunto on tosi kaukana. No millaisen asunnon sä haluat? Mä haluan kolmio. Onko mahdollista? Okay. Joo. Ja 74 metriä. Ja onko mahdollista ensimmäinen kerrostalossa? Ahaa. Ei korkeampi. Neljännessä tai kuudessa. Joo. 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 Milloin voi tulla katsomaan? No meillä on yksi kolmio. Just meillä. Joo, meillä on nyt yksi kolmio vapaana, mutta se on vähän isompi, se on 76 neliö.
Se on ensimmäisessä kerroksessa, kyllä, ja se on heti vapaa. Eli voit tulla katsomaan vaikka ensi viikon maanantaina. Joo, mutta mä haluan tiedä, paljonko se vuokra-asunto? Joo, kun tämä on nyt tosi iso kolmio. Joo. 74, ja tämä on nyt, oliko sä tulossa Helsinkiin? Jos on sopi vuokra, ei se haittaa. Minä niin. Tulin Helsinkiin, joo. Tämä mutta haluan tiedä vielä. 1700 euroa kuukaudessa. Se on kalliimpi, ei voi olla vuokrata. No sitten meillä olisi yksi vähän pienempi kolmio. Se on joo. 65 neliöä. Niin se olisi vähän halvempi. Joo, onko vapaita nyt tai ei? Tämä on, joo, tämä pienempi kolmio. Toi 74 on vähän iso, mutta tämä pienempi kolmio niin olisi vapaa ja sen vuokra on 1100 euroa. Milloin mä voin tulla katsomaan asunto? Tätä asuntoa voi myös tulla katsomaan maanantaina. Joo. Olisiko päivä maanantaina? Ensi viikolla tai tällä viikolla? Ensi viikolla. Joo, kiitos. Joo. Joo, sopivaa. Illalla tai aamulla tai iltapäivällä? Sä voit tulla esimerkiksi 10 aamulla. Siellä on, on näyttö 10 ja sitten voi soittaa asunnon välittäjälle ja sopia myös muita aikoja, mutta 10 voi tulla katsomaan. Mihin voi soittaa tai millä tavalla minä, jos olla perillä, onko Juka siellä? Joo, onko voi sulla soittaa, tai joo, onko tämä puhelinnumero, mistä sinä soitat, niin onko tämä sinun? Joo. Joo. Onko sinulla sähköpostiosoite? Joo. Joo, me voimme ehkä lähettää sinulle asunnon esitteen. Joo, ja kiitos. Kun siellä on kaikki informaatio, niin mä kirjoitan sun sähköpostiosoitteen. Ei tarvitse nyt sanoa sitä. Hyvä, okei, kiitos. Kiitos. Ja yksi kysymys vielä, milloin sinä haluaisit muuttaa? Mikä on sinun toivomus? Mikä on, joo. Muuttopäivä. Ensi kuussa. Ensi kuussa, okei. Onko joo. mahdollista, jos? Voi olla mahdollista, että nyt on vielä 2 viikkoa aikaa tätä, kuukautta tai vähän ehkä enemmänkin, niin on ehkä mahdollista, jos vuokranantaja haluaa tarjota asuntoa sinulle, niin se on ehkä mahdollista. Milloin voi maksata vuokra? Ensimmäinen päivä tai nyt en kuukausi? Muista. En muista. Se on siinä esitteessä, mutta minä lähetän sinulle sähköpostilla. Joo, selvä. Joo, okei, hyvä. Kiitoksia. Kiitos. Täällä on vielä lisää kysymyksiä, mitä voi olla, kun sä haluat vuokrata asunnon. Voit kysyä, onko täällä saunavuoro, onko täällä autopaikka, onko täällä sähköpaikka, onko vara-avaimet, kuinka monta avainta saan, missä vara-avaimet ovat, onko pesutupa ja mitä tämä tarkoittaa. Nyt mä kysyn ehkä Liaan sinulta. Tiedätkö, mitä tarkoittaa, että onko pesukoneelle liitäntä? Ehkä huone ja tuli paljon pesikoneita ja kautta kaikki asiakkaat. Tämä on pesutupa, joo. Aa. Joo. Mut mä kysyn,
kiitos Loan. Mä kysyn Lian nyt sinulta. Niin Lian, tiedätkö mikä on tämä liitäntä? Liitäntä. Liitäntä yhdistä? Joo, kyllä. Eli kun sä vuokraat asunnon, sä varmaan tarkistat tämän, että onko siellä paikka pesukoneelle. Tarkistatko? Joo. Onko paikka? Joo. Niin. Onko siellä vesisysteemi, että sä voit laittaa pesukoneen? Ei ole. Niin, on tai ei. Se voi olla, mutta... Ei ole. Joo, sulla ei ole. Joo. Kun vuokraan asunnon. Onko nämä kysymykset liian tärkeitä sulle? Haluatko, että on... Joo, minä haluan kysyä, jos onko täällä autopaikka? Autopaikka on tärkeä, joo. Onko sulle tärkeä myös sähköpaikka, että sä voit laittaa auton, että joo, tulee lämmin? Se on ei tärkeää, koska autopaikka on tärkeää, jos on... Joo, autopaikka on tärkeä. Miksi? Under the ground, how we can see. Mikä? Garage. Autotalli. Autotalli, joo. Autotalli. Onko tälle autotalli? Hyvä. Joo. Koska minä en pidä kun sata lunta ja... tarvitsee monta. Et halua aikaa joka päivä puhdistaa lunta auton päällä. Puhdas, joo. Joo. Ei halua autopaikka pihalla tai edessä. Niin, kyllä. Sä et halua joka päivä laittaa sitä pihalle, vaan autopaikka. Kuinka monta euroa olet valmis maksamaan kuukaudessa autotallista? 25 euroa kuukautta. Joo. Kuukaudessa. Joo. Voi sanoa vain 25 euroa kuussa. Kuussa. Per month. 25 euroa kuussa. Joo. Kuussa, joo. Onko sulle sauna tärkeä? Sauna ei tärkeä, koska minä voin mennä erilaisia paikka. Ei tarvitse. Uimahalli. Uimahalli, joo. Niin. Tai suihku tai joku, joo. Joo. Eli sauna ei ole tärkeä. No, ei tärkeä. Onko tärkeää, että sulla on vara-avaimet, eli jos sinä unohdat avaimet kotiin? Joo, se on tärkeää, joo, koska on, minä aina muista. Joo, paljonko maksaa, jos joku avaa sinulle oven? Sinä unohdat avaimet, niin kuinka monta euroa maksaa? Mä luulen 45 euroa, jos päivällä. Päivällä. Joo. Entäs viikonloppuna, onko sama? No, enemmän maksaa. Enemmän voi olla. Joo. Ehkä 60. Mä luulen, joo, voi olla 60. Mulla oli tässä mun talossa 20 euroa, jos on kello, puhutaan virka-aika. Työpäivän aika 8-4 iltapäivällä, niin 20 euroa, mutta illalla ja viikonloppuna 60 euroa. Joo. Onko sulle tärkeä pesutupa?
että voit pestä vaatteet. Minä en käy pesu tupa. Aha. Ei tarvitse. Onko sinulla oma? Oma pesu koneita on iso ja 8 kilogrammia. Se on joo. Rinta. 8 kilogrammaa. Joo, ei tarvi sitten. Mutta sitten sinulla on liitäntä, eli tämä on se connection sinun vessassa tai kylpyhuoneessa on liitäntä, mihin sinä voit laittaa pesukoneen, koska se on iso remontti, jos sinun asunnossa ei ole tätä systeemiä. Niin minä aina normaalisti tarkistan ensin, onko liitäntä. Eli voinko yhdistää minun pesukoneen siihen systeemiin? Joo, selvä. Kyllä, joo. Onko ilmainen wifi? Wi-Fi, onko ilmainen? Joo, se on sisältyy vuokra. Hyvä, joo. Eli netti sisältyy vuokraan. Vuokra. Kyllä, se on tosi hyvä. Ja se on hyvä wifi. Joo. 100 megabyte. Sekä. Joo, 100 mega. Sekä megabyte. Joo, se on helppo sanoa. 100 mega. Se on sekä. Hyvä netti, 100 mega. Joo, okei, okay. Hyvä. Joo. Sitten katsotaan, meillä alkaa olla jo tunti melkein lopussa, mutta tässä on vielä pari sanaa. Vuokrata, minkä? Mä vuokraan talon, asunnon, kodin, huoneiston. Mä vuokraan minkä? Eli kun sä puhut, niin sä sanot, että mä haluan vuokrata asunnon. Mä haluan vuokrata tämän asunnon. Siinä on tuo sana, mitä sä käytät. Täällä on yksi esimerkki dialogi. Me ei tarvita sitä tänään, koska puhuitte hyvin, mutta mä kysyn vielä, Kadja, oletko sä tehnyt vesisopimuksen? Ei ole, jos minä muistan oikeasti. Koska se oli vesimaksu on vuokramaksun sisällä. Joo, eli tämä on hyvä. Vesimaksu sisältyy vuokraan. Sitten ei tarvitse tehdä. Aika usein se sisältyy. Ei tarvitse tehdä mitään erikoista, mutta sitten jos muutat omakotitaloon, tai on ja joku, niin. Joo. Ja joskus siellä vuokrailmoituksessa lukee, että täytyy tehdä vesisopimus, mutta se on hyvä tietää. Ja joskus mulla taisi olla juuri viime viikolla tuli postilaatikosta paperi, että huoltomies haluaa katsoa mittarin. Onko sulla ollut tällaista? Mulla ei ole. Se vesimaksu menee ihminen, se tarkoittaa semmoinen, kuinka monta henkilöä meillä on, se menee henkilön maksaa. Esimerkiksi yhden henkilön maksaa 20 euroa. Joo, 20 euroa per henkilö. Joo. Vuokraantaja ei tuu ja tarkistaa, minkälainen mittari mulla on. Joo. Mä luulen, että teidän talossa on yksi iso mittari tai joku. En tiedä, miten se menee, mutta esimerkiksi mulla on täällä asunnon mittari ja sitten huoltomies tulee joskus ehkä yksi kerta vuodessa tarkistamaan sen mittarin. Mut jo. On kiva ja hieno, että jos joku tulee ja tarkistaa sen takia, että sinä voit säästää
vesi. Joo. Mutta minun tilanne, että jos minä haluaisin säästää, no vesimaksu menee ainakin sama euroa, sama maksaa. Joo, eli se on ihan sama, kuinka paljon sinä käytät vettä. Kyllä, niin sama kyllä. Maksu. Joo, toi on kyllä. Aika kiva, 20 euroa kuussa per henkilö, niin se on, mä luulen, se on aika normaali. 20 euroa, 25 euroa per henkilö kuussa on aika tavallinen vesimaksu. Kyllä. Joo. Hyvä, joo. Ja sitten täällä on vielä sana, eikö mulla ollut sähkölaskusta ollenkaan? Ehkä ei, mutta täällä on sitten, jos haluat sanoa asunnon irti. Eli sä haluat sanoa, minä lopetan minun sopimuksen, en halua jatkaa sopimusta, minä irtisanon mun asunnon sopimuksen. Eli jos nyt esimerkiksi tänään mä irtisanon mun asunnon sopimuksen, niin milloin mun sopimus loppuu, tiedätkö? Kuinka kauan aikaa normaalisti sopimus on voimassa? Kuinka kauan minun täytyy maksaa vuokraa, jos tänään irtisanon sopimuksen? Tiedätkö, Gwendaline? Anteeksi, se kysymys ei ole selvä. Ei ole selvä. Joo, eli jos mä... toista. Joo, jos mä haluan lopettaa mun vuokrasopimuksen tänään joo. On 12. päivä, niin joo. Milloin mun sopimus loppuu, että mun ei tarvitse enää maksaa vuokraa? Se pitää olla ainakin uusi kuukautta ennen se. Joo. Joo. Se on muutipäivä, joo. Kyllä, eli normaalisti irtisanomisaika on yksi kuukausi. Tiedätkö, Gwendaline, miten sä voit irtisanoa sun asunnon? Mitä täytyy tehdä, jos sä haluat muuttaa pois? Piti soittaa ja kerro heille sen irtisano. Ja sitten siellä tapasi eteenpäin. Pitää allekirjoita pois, joku paperi. Ja se. Joo, kyllä. Eli sä ensin soitat ja sitten sun täytyy allekirjoittaa sopimus. Normaalisti täytyy olla kirjallinen irtisanominen. Joo. Eli jos tänään irtisanon, niin sitten helmikuun lopussa mä stoppaan, en maksa enää vuokraa. Joo. Ja jos on takuvuokra, niin sitten voi olla, että se viimeinen vuokra jää sisälle, eli se vuokranantaja saa sen takuvuokran, ja minä en ehkä sitten maksa helmikuusta enää. Tai sitten jos maksat, niin sitten saat takaisin. Yes. Kyllä, hyvä, kiitos. Miten se toimii? Joo. Kiitos. No niin, tässä on, kiitos. Tässä on vielä ihan viimeinen, lopetellaan ihan just, mutta tämä sähkösopimus, nyt varmasti kaikki teistä miettii sitä, kuka vaan voi kommentoida, mutta nyt sähkön hinta on tosi korkea, puhutaan kilowattitunneista. Eli sähkön hinta voi olla jopa 45 senttiä per kilowattitunti. Se on aika iso. Onko teillä ollut iso sähkölasku? Vai onko kyllä, se sama? Meillä on tosi iso sähkölasku. Joo. Viime kuukausta. Joo. Jos normaalisti on pieni, niin nyt voi olla tosi iso. Mutta toivottavasti nyt keväällä sitten tilanne muuttuu ja
niistä tulee taas normaaleja. Myös minulla oli ihan sama ja tiedän monia henkilöitä, joilla on ihan sama tilanne, on tosi iso sähkölasku. Niin sitten voi olla, että on hyvä tarkistaa se sähkösopimus, mutta tällä hetkellä ei saa oikein hyviä sähkösopimuksia. Ne ovat kaikki vähän huonoja. Joo, hyvä. Tässä oikeastaan kaikki, mitä tänään puhumme sitten, kun sä muutat. No, tämä on ehkä vielä viimeinen juttu, niin muistatko, mikä juhla on, jos sulla on uusi koti ja sä kutsut ystävät ehkä syömään sun uuteen kotiin, niin muistatko, mikä juhlan nimi on? Tupparit. Ruth, sanoit... Tupparit, luulen... joo. Joo, sä sanoit oikein. Tuparit. Tiedätkö, mikä on tuparit pitkä nimi? Tupalise. Tiedätkö, mikä on tupa? Tupa on vähän sama kuin koti ja sitten tulla on tule, tervetuloa mun kotiin, niin tää on tupaan tuliaiset on pitkä nimi. Tule minun kotiin juhla, eli tuparit. Sä olet ihan oikeassa, eli tervetuloa minun kotiin juhla. Hyvä. Tunti meni tosi nopeasti ja nyt ei puhuta tänään enää muuttoilmoituksesta ja muutosta enempää, mutta ehkä toisella kerralla sitten lisää. Kiitos, kun olit mukana tänään. Kiitos. Kiitos tästä aikasta. Kiitos paljon. Ja hei hei, oikein hei, hyvää hei. Viikonloppua. Samoin, hei hei. Moikka, samoin. Moi moi. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.